Kaikki kunnossa. Kaikki kunnossa. Kaikki kunnossa. Kaikki kunnossa. Kaikki. Patisserie Royale. Vähän kostee. Ihana tuo jo. Onpa hauska. Jees, tultiin tänne tämmöiseen Riesling Houseen tässä Perkastelkulussin keskustassa ja kuinka yllättäen, niin meillä onkin täällä vähän valkoviiniä on nyt maistelussa. On biodynaamista, on Dr. Lawsonia ja vaikka mitä viinejä, niin tästä lähdetään viinien maailmaan. Ruokapaikkaa tässä etsitään, pientä kädenvääntöä, että mennäänkö nepalilaiseen syömään. Itse on vähän sitä mieltä, että kun ollaan Saksassa, niin jotenkin mielellään söisi saksalaista ruokaa. Se mutta on tässä paikallista kuitenkin. Sitten toisia mielipiteitä. Tänä iltana on sattunut sellaisia asioita, että en olisi uskonut, mutta näköjään Joni ja Minskun kanssa tapahtuu, sattuja tapahtuu. Mutta ei mitään, meillä on ollut tosi hauskaa täällä ja huomenna ehkä lisää, mutta kyllä. No missä me nyt ollaan? Me ollaan tämmöisessä intialaisessa ravintolassa. Joo, paikallisessa mooselilaisessa. Voi.
Huomenta vaan täältä Mooselista. Me ollaan tässä Krach an der Mosel nimisen kylän vieressä, tämmöinen kuin Sun Park. Tämä on nyt leirintäalueen matkaparkki, mutta täällä on siis suihkut ja vessat ja tietenkin kaikki auton vesihuolto, paikat, harmaa vedet, kempsän tyhjennykset ja raikkaat vedet saa. Ja ihan hyvä paikka. Mosel virtaa tuossa nenän edessä ja tästä on 2,5 kilometriä tuohon Bergastelkuussiin. Meillä on ystävät täällä. Joni ja Minsku on tuossa vieressä omalla autollaan. Hehän tuli tuossa, tai me oltiin siis heidän häissään tuolla Toskanassa ja haajamassa kotia kohti. Ja nyt kun reitit kohtas niin mukavasti, niin päätettiin, että treffataan täällä. Ja eilen oltiin yhdessä tuolla Bergastelkuussissa vähän pyörimässä ja kattelemassa kylää ja syömässä, mikä nyt oli sinänsä ihan omanlaisessa show. Siis 2 asiaa, mitä en ole ikinä tehnyt. Ensiksi se, että mennään ravintolaan. Oli ihan hieno ravintola, mutta sieltä ei löytynyt mitään sellaista, niin kuin, mitä me kaikki oltaisiin niin kuin mielellään syöty. Niin juotiin vedet, mitkä oltiin siihen tilattu ja maksettiin pois ne ja lähdettiin veke. Huikea konsepti täytyy sanoa, että oli kyllä vähän semmoinen, en tiedä, kyllä vähän hävetti lähteä, mutta toisaalta miksi maksaa sitten semmoisesta, mistä mikä ei miellytä. Sitten jostain syystä Joni oli saanut päähänsä nyt nepalilaista ja mä olin niin kuin sillä lailla, että eihän me nyt, me ollaan Saksassa, että mulla on aina se, että mä menen sinne maahan, niin mä syön sitä paikallista ruokaa, mutta niin se vaan sai käännettyä meikäläisenkin pään, eikä siis itse asiassa ollut edes nepalilainen. Se oli intialainen kautta pakistanilainen ruoka siellä ravintolassa. Ihan hyvä ruoka, ihan ok. Ei siinä mitään, mutta oli niinku, kyllä oli nauruspitelemistä. Sitten oltiin tosiaan vähän Rieslingeä maistelemassa, mutta tänään on tosiaan maanantai ja tänään on toi Dr. Loosenin viinitalo auki tuossa kilometrin päässä, niin sinne kyllä kävellä mä vien heidät tuonne viinitastingiin. Mutta ennen kuin tässä lähdetään yhtään mihinkään, niin ollaan tässä sorvin ääressä, eli editoidaan videoa ja sitten me vielä kuvataan Sannan kanssa meidän tuonne Kokataan.com YouTube-kanavalle niin arkiruokaa jakso, mikä itse asiassa pitäisi vielä editoida ja julkaistakin tänään. Et se me tehdään ennen kuin me lähdetään yhtään mihinkään. Ja sit mä editoin tässä nyt yhden pastaa jakson. Kokeilen, jos kerkeen. Tämä pitäisi tulla sitten niin kuin 16 päivä keskiviikkona ulos tämän jakson. Eli käykää, jos ette ole ikinä käynyt aikaisemmin Kokataan.com YouTube-kanavalla, niin käykää ihmeessä katsoa. Se on meidän toinen YouTube-kanava. Semmoinen, se on vielä aika pikkiriikkinen kanava, mutta siellä on paljon hyviä ruokareseptejä ja näytetään, miten erilaisia ruokia valmistaa. Mutta ei, tästä päivä lähtee. Meitsi alkaa editoimaan. Otetaan vähän kahvia. Cappuccino on huivi. Ja mä alan tekemään tässä vielä lounasta, ennen kuin me lähdetään kaupungille. Mä teen tämmöisen tonnikalapapusalaatin. Ja tämän reseptin sä muuten löydät sieltä Kokataan.comin YouTubesta. No mitä se lukee, että mä oon nyt sitten? Ai jaa. No mut meillä. Ollaan täällä Loosenin edessä ja täällä on Harvest aika siis. Ja heillä luki hajavarauksella olisi pitänyt olla viinitastingi, mutta katsotaan päästäks me sisään, koska tuossa netissä luki, että on auki. Tsiikataan. Pilvinen sää. Täällä on ehkä joku semmoinen 12-13 astetta maksimissaan lämmintä. Mutta sisällähän olisi lämpimämpää, jos vaan päästään maistelemaan. Yeah.
Joo, eli tunti ja vartti tässä pitää odotella, eli kello 15 päästään tastingiin. Päätettiin nyt lähteä sitten jollekin pienelle kaffelle ja tonne Perkasterkyyssi, eli tästä nyt menee se semmonen vähän kilometrin taapertapper suuntas. Tähän varmaan mennään heti tähän sataman kahvilaan jo mahdollisesti. Tässä on tämmönen terassikahvila. Joo. No, katsotaan nyt mennäänkö tähän vai eikö mennäkään. Apfelstrudel. No sehän on pakollinen sitten täällä kun ollaan. Eli omenapiirakka. Tää ei ollutkaan nyt sit se paikka mihin jäätiin. Musta jotenkin alkaa tuntua siltä, että me ollaan samassa paikassa kohta kuin eilen. Joo. Nyt tultiin tänne aukiolle. Tossa olisi ollut... Mikä olisi ollut? No se... Escafé Dolomiitti. Glühwein olisi ollut 4,90, mutta... Ei sekään kelvannut. Siellä ei nyt käy mikään. Ei. Nää on... Mikään mun rakko. Nää on hankalia ihmisiä. Niin kuin mä arvasin, niin... Sinne samahan me mennään kuin eilenkin. Ja nyt vaan seuraatte matkanjohtaja. Tässä on hieno näköinen talo. Tää on kyllä kaunis paikka. Tässä tullaan tähän aukiolle ja se on tuolla vastapäätä oikealla se kaffela. Porukkuhan täällä on mukavasti. En ole kahvin perässä muuten täällä Perkasterkuussissa juossut ikinä näin paljon. Nythän tässä on käynyt niin, että muutama ei ole kelvannut ja sitten tää on kiinni ja toi eilinenkin on kiinni, niin katsotaan minne päädytään. Ihan siis, en mä sillä, että mä valittasin, mutta ihan mielenkiintoista. Did I remember totally wrong? Did you have also a Pinot Gris? No. The first year that we have Pinot Gris, yes. Oi että, olipas taas herkullisia viinejä. Ei kyllä Dr. Lawsen pettänyt tälläkään kertaa. Tää on kyllä semmonen meillä vakiopaikka, että jos se on vaan auki silloin kun me täällä satutaan olemaan paikalla, niin kyllä tänne kannattaa tulla maailmanluokan ihan huippuviinejä. Ja näköjään vettä on satanut tässä sillä väliä, kun ollaan oltu viinitastingissä, niin on vähän tiet märät. Mutta eipä mitään tästä. Kävellään tuonne autolle ja lähdetään katselemaan tuota Graaf an der Moselin kylää. Noinkohan tästä nyt uskaltaisi mennä yli. Jeps. Siinä on vielä tää Loosenin ihan tää ensimmäinen talo, mutta he on nyt sitten ostaneet tästä ympäriltä olevat talot kanssa, laajentaneet toimintaa. Siellä on guesthouse tossa ja toi viinitastingi sitten tossa toisessa paikassa. Mut nyt lähdetään kävelemään autolle. Kaikki kunnossa, kaikki kunnossa. Shhh. Kaikki kunnossa, kaikki kunnossa.